Taikuutta toimii, jes. Kaikki on ilmeisesti oikeassa salissa mukaan lukien minä. Tuosta ensimmäiseksi saatte jokainen ottaa yhden paperin, ei pakko. Eli tollanen bingo-homma, että jos haluaa kerätä kivan bonuspisteen tästä istumalla luentoja ja käymällä harjoituksissa, niin tosta kun ruksii 5 vaakaa pystyyn tai vinottain, niin saa yhden bonuspisteen. Laitan sen tuonne kurssin kotisivuillekin tarjolle jossain vaiheessa, jos sen joku sieltä myöhemmin haluaa tulostaa. Jos takarivi ei kuule meikä nääntä, niin eessähän on vallan rattoisesti paikkoja vapaana, mutta Lassit on valinnut sieltä takapenkin ihan selkeästi. Joo, mutta ei muuta kuin käydään asiaa, nyt päästään joskus syömäänkin. Eli Olli-ohjelmoinnin kurssi kyseessä. Meikän nimi on Vanhalan Erno. Oon täällä jatko-opiskelija, eli teen väitöskirjaa toivottavasti nopeammin, mieluummin kuin hitaammin. Mutta siinä sivussa myös jotain opetuskivaa, eli tämän kurssin luennoin ja pidän harkan, tarkastan harjoitustyöt, teen tentit eli hoidan kurssin kokonaan. Eli jos teillä on jotain kysyttävää tästä kurssista, niin minä olen se ihminen, jolta kysymyksiin saa vastauksia. Tietysti on suotavaa kysellä asioista täällä luennoilla, harkoissa, silloin mä oon ainakin paikalla. Saa laittaa sähköpostia, jos haluaa. Pyrin vastaamaan noin 48 tunnin sisään. Jos en vastaa, niin laittakaa sähköpostia uudestaan, koska silloin olen todennäköisesti jo hukannut sen postin. Mailia kuitenkin tippuu sen verran paljon. On mulla nyt ilmeisesti tollanen näennäinen vastaanottoaikakin, eli keskiviikkona 9–10. Mun puolesta saa tulla kyllä ihan koska vaan sinne officelle pörhältämään ja kyselemään, jos jotain kysyttävää. Saa liittyä kurssin asioihin, saa olla liittymättä ihan miten tykkää. Eli toimisto löytyy 4508, eli tutavaiheen 5. kerros ja siinä heti kohta rappusten lähellä. Luennot on näin tiistaisin 10–12. Mä nyt pyrin olemaan sillä, että aloitettaisiin siinä 15 yli. Teknisesti luentohan kestäisi noin 90 minuuttia. Luennoin tätä kurssia nyt 4. syksyä. Voin sanoa kokemuksesta, että hyvin harvoin ne kestää 90 minuuttia, eli sellainen keskiarvo on varmaan 72 ja 48 sekuntia päälle. Joskus menee ehkä se 90 minuuttia, joskus menee vähän vähemmän. Sen verran tarinoin, kun tarinaa tulee ja sitten tarina loppuu, niin sitten lähdetään syömään. Luentokalvot on mun tekemät. Ne pohjautuu hyvin rankasti kurssin edellisten luennoitsijoiden Ellis Molanderin ja Sami Jantusen tekemiin juttuihin, mutta on tänne nyt jotain omaa skeidaa heitellyt sekaan. Sitten pyrin siis nyt nauhoittamaan nämä luennot. Tää on nyt tosiaan 4. kerta, kun mä tätä luennoin. Ikinä en onnistunut ensimmäistä luentoa nauhoittaa. Nyt on riski, että onnistuu. Jos ei onnistu, niin tuossa bingossa saattoi olla jotain siihen liittyvää. Mutta periaatteessa tarkoitus olisi nauhoittaa luennot. Katsotaan nyt laitanko YouTubeen vai minne sitten tarjolla, mutta jossain voitte kuitenkin niitä kurkkia jälkikäteen. Luentonauhoitteissa on tietysti se ikävä puoli, että jos tulee kysymys, niin sitä ei voi sitten kysyä siltä YouTubelta. Että täällä luennolla on kuitenkin mahdollisuus keskustella kanssani. Joskus joku on jopa jotain kysynyt. Se on erittäin suotavaa, vaikka se ei suomalaiseen yliopistoperinteeseen oikein kuulukaan, että yleisöstä kukaan mitään kysyisi, mutta se on fiksua suotavaa, se luo mukavaa mieltä tänne näin. Jos heitätte jollain, niin heitän sienellä takaisin, eli mieluummin kysykää vaan, älkää heittäkö millään. Harjoitukset alkaa tällä viikolla torstaina 16–18 Linux-luokkaa, eli 6. vaiheen 2. kerros.
tuota. Ei kai niistä mitään, kannattaa tulla. Siinä on hyvin vahva korrelaatio, eli ne ihmiset, jotka käy harjoituksissa, niin ne saa parhaimmat arvosanat harjoitustyöstä. Sattumaa, ehkä, ehkä ei. Ja harjoituksissa nyt siis on harjoitustehtäviä, mutta sen lisäksi siellä voi tehdä viopetehtäviä tai harjoitustyötä sitten, kun sellainen on keksitty, tai tulla muuten vaan läpisemään lämpimikseen jotain kivaa, jos mieli tekee. Eli kyllä niistä niin kuin ihmisille hyötyä. Jos jollain on parisuhdeongelmia ja halutaan niitä pohtia isolla ryhmällä, niin tervetuloa harjoituksiin. Kurssista taitaa olla about 4 tenttiä. Ensimmäiset on, no se ei kauaa kestänyt, kun Lassi lähti lätkimään. Ensimmäiset tentit 19.12. ja sitten 13. ensimmäistä ensi vuoden puolella. No, tenteistä lisää ehkä joskus myöhemmillä luennoilla, ei niistä sen kummempia. Tästä kurssista, eli tässä on periaatteessa 5 elementtiä, eli nämä luennot joka tiistai ei ole mitenkään pakolliset, mutta on tietysti hyödyksi. Varsinkin jos haluatte jotain muuta kysyä, niin ehdottomasti tänne kannattaa tulla. Ja voi sitten toivon mukaan katsoa kyllä videoltakin. Sitten on harjoitukset, myöskään nekään ei ole pakolliset, mutta ehdottoman tärkeät, koska ne kaverit, jotka siellä käy, niin kyllä ne saa sen harjoitustyön varsinkin parhaiten tehtyä. Se ei tule bumerangina sitten takaisin. Plus, että siellä nyt oppii muutenkin asioita, jotka helpottaa sitten esimerkiksi tentin läpipääsyä tai myöhempiä elämänvaiheita C++ ja olio maailman äärellä. Sitten kurssin pakollisia osuuksia, niin harjoitustyö, ilman ei kurssia läpi pääse. Sitten on viopetehtäviä, jos tästä kurssista haluaa 5, niin periaatteessa niitä viopetehtäviä on pakko tehdä, mutta viopetehtävistä riittää 0 pistettä. Eli mulla oli ennen siinä luki teksti, että ne oli vapaaehtoisia, mutta sitten mä sain kritiikkiä tuolta pedagogiselta taholta, että se ei ole vapaaehtoinen, jos kurssista ei voi saada 5 ilman niitä. Eli ne viopetehtävät on pakollisia, mutta niitä ei ole pakko tehdä. Ei ne ole mitään, viopetehtävät ei ole mitään rakettitiedettä, eli harjoitustyö on monin verran vaikeampi kuin mikään viopetehtävä. Eli viopetehtävät on sellaisia 3-10 riviä koodia per tehtävä. Eli ne on todella lyhyitä. Niissä on omat ongelmansa johtuen, että niissä on ehkä jotain pieniä virheitä, jänniä sanavalintoja. Siellä käytetään vähän erilaista syntaksia kuin mitä mä esimerkiksi käytän näillä luennoilla, mutta ne ei todellakaan mitään ylitse pääsemättömiä. Eikä niitä ole pakko tehdä kaikkia, että osakin riittää. Tentti on tietysti pakollinen. Ihmiset on vähän valitellut, että 3 tuntia tähän riittää siihen tenttiin, eli ehkä siellä jotain joutuu tekemäänkin, mutta jos asian osaa, niin ei siinä tentin tekemisessä kauaa mene, ja sen tarkistamisessa menee vielä vähemmän. Mutta tentti on kuitenkin pakollinen. Kurssin edetessä saatan jotain kivaa ylläritehtäviä keksiä ja jakaa bonuspisteitä tällaisilla bingoilla sun muilla. Katsotaan nyt mitä keksitään. Nämä ylimääräiset tehtävät ei kuitenkaan missään tapauksessa ole pakollisia. Jos niistä saa pisteitä, niin tulee siihen normaalin pistekertymän päälle. Kaikki tiedottaminen tapahtuu Nopassa, eli tarkoitus oli kyllä tonne Moodlen puolelle siirtyä, mutta koska olin tässä nyt viimeiset 2 viikkoa kipeänä ja vasta eilen palasin töihin, niin en ole kerännyt tällaista ajatusta viemään tämän pidemmälle, eli tämä kurssi toimii nyt Nopassa tämän syksyn. Kannattaa siis uutisia sieltä käydä kyyläilemässä, jos ei niitä nyt sähköpostiin ole tilannut. Facebookiinhan niitä nyt ei tarjota. Twitteriin voisin periaatteessa höpistä, jos joku sen hyväksi kokisi. Toi sähköposti on kuitenkin vähän 1700-lukua tai jotain vastaavaa. Jotain piti tähän sanomaan tähän liittyen. Mutta sen nyt kyllä unohdin. Jotain todella tärkeää oli kyllä mielessä. No, ehkä se muistuu mieleen. No, ei voi muistaa. Sitten
on tuo Viope-järjestelmä. Se nyt pitäisi teille kaikille nyt suurin piirtein olla tuttu, jos te nyt olette tässä talossa jotain ohjelmointikurssia aiemmin suorittanut. Jos ei ole tuttu, niin torstaina on hyvä aika harjoituksessa opiskella sitä. Autan tietysti sen, minkä kerkeän. Harjoitukset alkaa tällä viikolla ja harjoitustyöstä ei ole vielä mitään tietoa. Keksin sen tässä jossain vaiheessa ja noin kuukauden kuluttua laitan sen linjoille. Ja nyt muistui mieleen se, mitä piti sanomani. Eli siis tää kurssi on nyt tänä syksynä edelleen C++:lla niin kuin viimeiset 15 vuotta tai jotain sitä luokkaa, ainakin 10. Mutta on hyvin todennäköistä, että ensi syksynä tämä kurssi ei ole C++:lla, eli tämä kurssi muuttuu. Eli jos te haluatte tästä arvosanan ja suorittaa tämän, niin se tarkoittaa sitä, että suoritatte tänä syksynä aivan kaiken. Koska ensi syksynä en välttämättä edes itse tätä luennoi. Tää saattaa olla Javalla tai jollain muulla kielellä tai muuta kivaa muutosta saattaa tapahtua tai sit ei tapahdu yhtään mitään, mutta riski on kuitenkin olemassa. Eli ei kannata jättää mitään valumaan seuraaville vuosille. Eli tämä kurssi arvostellaan tälleen, että kurssilla voi saada 0–40 pistettä ja periaatteessa näiden bonuspisteiden kanssa voi mennä jopa yli 40. Tähän mennessä koskaan ikinä näin ei ole käynyt. Yllättäkää positiivisesti minut. Eli siis 40 pistettä on maksimi. Tentistä saa 0–25 pistettä. 10 pistettä on pakollista saada tentistä, muuten tentti ei mene läpi. Harjoitustyö arvostellaan 4 pykälällä, eli jos sitä ei ole tehty ollenkaan tai se on kopioitu tai se on muuten vähän paska, 0 pistettä ja kurssi hylätty. Jos siellä on nyt perusvaatimukset, sit saa 3 pistettä. Vastaa ehkä noin 500–600 riviä koodia, riippuu nyt monestakin asiasta, kuun asennosta sun muusta. Jos siihen työhön on tehty jotain pieniä lisäominaisuuksia, ehkä 700–800 riviä koodia, sit saa 6 pistettä. Jos on sellainen ultimaattinen superprojekti, esimerkiksi graafinen käyttöliittymä tai siitä on tehty todella, jos se on joku mistä voi tehdä pelin, niin sit siitä on tehty sellainen todella hyvä pelattava peli, niin sit saa 9 pistettä. Viime vuonna muistaakseni lyhin harjoitustyö, joka meni läpi, oli ehkä 400 riviä koodia ja pisin oli 6000, eli siitä välistä voitte miettiä. Se ei, siis tosiaan 9 pistettä pystyy saavuttaa jollain, sanotaan nyt 1000 rivillä koodia, et ei se mikään mahdottomuus. Se on ihan omasta innostuksesta kiinni ja kurssistahan voi saada kuitenkin 5 saamatta tai tekemättä 9 pisteen harjoitustyötä. Viopesta löytyy 23 ohjelmointitehtävää. Jokaisesta saa 0,26 pistettä, eli kun tekee 22 tehtävää, eli yhtä vaille kaikki, niin saa Viopesta täydet pisteet, eli 6 pistettä. Kaiken näköinen tällainen aktiivisuus voi taata bonuspisteitä. Jos teillä on oikein hyvää kysymystä, feedbackia heittää sieltä yleisöstä, niin saatan joskus palkita bonuspisteellä. Tähän mennessä olen ehkä puoli bonuspistettä näin jakanut. Mut on niitä pisteitä sitten muilla tavoilla jaettu, että ei ehkä tällaisesta suorasta keskustelusta, mutta kuitenkin täällä luennoilla jopa on pisteitä jaettu. Eli tuossa on tällainen esimerkki opiskelija, joka saa tentistä 18 pistettä, joka on ihan hyvin tentistä, harjoitustyöstä 6, Viopesta 4, ei saa mitään bonuspisteet, kerää yhteensä 28 pistettä ja saa sitä kautta kurssista arvosana 3. Jahas, niin unohin tähän tietysti, mulla oli sellainen taulukko, missä oli kuvattu näitä, miten tää kurssi on, arvosanat on jakautunut, eli jos noin niinku kurssin arvosanojen pitäisi jakautua jotenkin näin. Eli suurin osa saisi 3, tällä kurssilla arvosanat on tähän, niin se jakautuu näin. 5 tulee vähän, 4 tulee jonkun verran.
kolmosia jonkun verran ja kakkosia, ykkösiä ei juuri yhtään. Eli suurin osa arvosanoista on kakkosia, kolmosia, nelosia on jonkun verran, vitosia, ykkösiä hyvin vähän. Pikkasen se on joka vuosi hiissautunut tuonne vitosta kohti, joka on ihan hyvä juttu. Toivottavasti tänä vuonna päästäisiin tuohon Gaussin käyrään, eli se keskiarvo olisi. Eli siis keskiarvo tästä kurssista on ollut muistaakseni, olikohan viimeksi 2,7 tai 2,8, eli ei se nyt kaukaan sinne kolmosesta ole, mutta kuitenkin. Eli tälläkin kurssilla ihminen joutuu tekemään kaiken näköistä. Tähän väliin voisin siis todeta, että siis minä olen opettaja, te olette opiskelijoita, eli mun tehtävä ei ole kaataa sitä tietoa teidän päähän. Mä tarjoan loistavaa opetusta ja autan teitä parhaiten miten vaan osaan, mutta se on teidän vastuulla oppia se asia, opetella ne asiat, kerrata ne jutut, tehdä ne työt. Se ei ole mun vastuulla. Mut kaiken mahdollisuuden, tai mitä vaan pystyn auttamaan, niin tietysti autan. Eli torstaina on harkat, ne alkaa 4 ja ne loppuu silloin, kun kaikki ihmiset lähtee sieltä pois. Eli jos meillä menee 9 asti siellä illalla, että te haluatte oppia jonkun asian kunnolla, sitten me istutaan siellä 9 asti, mulla ei ole siitä mitään ongelmaa. No sitten ehkä tähän käytännön asioihin, eli kun ohjelmoidaan, niin jonkunnäköinen ohjelmointikieli pitäisi olla. Ehkä kääntäjä, jos kyseessä on käännettävä kieli, ja tällä kurssillahan kyseessä on käännettävä kieli ja sitten jonkunnäköinen kehitysympäristö. Niin kuin ehkä joku huomasikin, niin minä käytän Linuxia. Te saatte tehdä harjoitustyönne ihan vapaasti Windowsissa, ei se ole mikään ongelma. Kunhan se koodi toimii niin, että minäkin pystyn sen jossain vempaimessa ajamaan ja testaamaan. Eli siis Visual Studion käyttö on ihan ok, Express Editor riittää. Jos te haluatte jotain Microsoftin työkalua, niin tuoltahan niitä pitäisi löytyä opiskelijoille ilmaiseksi tarjolla. Visual Studiossa nyt on tietysti se heikkous, että se on erittäin raskas ja se toimii ainoastaan Windowsissa. Eclipse ja NetBeans on ehkä hieman enemmänkin kevyempi ja ne toimii Macissa, Windowsissa, Linuxissa, ei ongelmaa. Ilmaisia kääntäjiä löytyy, Visual Studion mukana tietysti tulee kääntäjä, Linuxissa on G++, GCCn kääntäjä ja Windowsiin löytyy se Sygwin, jota voi käyttää. Jollain se koodi pitäisi kirjoitella, eli Visual Studio nyt tietysti tarjoaa koko paketin NetBeans, Eclipse myöskin kääntäjä lukuun ottamatta, mutta koska meillä on G++, niin kääntäjäkin löytyy. Saa käyttää ihan jotain tekstieditoria, kuten Keittiä tai Gedittiä, jos sille päälle sattuu. Windowsin Notepad ei ehkä ole kaikkein suotavin, mutta kyllähän silläkin koodia pystyy kirjoittamaan. Harkat on tosiaan myös Linux-luokassa, eli siellä on täysin samat ympäristöt, mitä mä käytän tässä luennolla. Eli käytän NetBeansia, G++ on kääntäjänä ja myöskin Umbrelloa tuolla sitten myöhemmin kurssilla demoan. Kaikki koodit on kuitenkin suht pienehköjä, ne toimii ihan käyttöjärjestelmästä riippumatta, ei ongelmaa. Et sitten kun te teette harjoitustyötä ja tavoittelette sitä 9 pistettä, niin sit voi tulla tilanne, jos te haluatte koodata sellaista koodia, joka käyttää jotain käyttöjärjestelmäkirjastoa ja käyttöliittymäkirjastoa, joka ei toimi kuin jossain käyttöjärjestelmässä, niin sitten dokumentoitte ja perustelette valintanne hyvin. CodeBlocks on vähän huono, koska se defaulttina laskee läpi sellaista koodia, missä ei ole mitään järkeä, eli jos vaan mahdollista, niin älkää käyttäkö CodeBlocksia. Luokkakaavioita tosiaan piirrellään myöhemmin tämän periodin aikana kuitenkin. Jostain luokista saattaisi löytyä tuo Rational Rows, en ole sitä nyt vuosiin nähnyt missään, kyllä en ole Windows-luokissa pyörinyt. Visio varmaan myöskin löytyy jostain luokista, ei mitään kärryä, että mistä. Umbrello ja Dia on kuitenkin avoimia softia, jotka on periaatteessa Linuxille tehty, mutta toimii myös Windowsissa. Sitten löytyy myös tällaisia
täysin selainpohjaisia sovelluksia, millä voi luokkakaavioita piirrellä. Harjoitustyöstähän tietysti täytyy myös luokkakaavio piirtää, mutta siihen palaamme myöhemmin. Tämän kurssin tavoite ei ole siis suoranaisesti siellä ohjelmoinnissa, vaan ymmärtää se oliopohjainen ajattelutapa. Se on muutakin kuin pelkkää koodin kirjoittamista, eli tähän mennessä te olette täällä periaatteessa käynyt ohjelmoinnin perusteet Pythonilla, proseduraalista koodia, eli meillä on pääohjelma ja funktioita, jotka tekee jotain tiettyjä juttuja. Käytännön ohjelmoinnissa varsinkin tuli se funktioiden merkitys tutuksi, kieli vähän vaihtui vaikeammaksi ehkä, mutta ohjelmointiparadigma, tekniikka on ihan sama, proseduraalinen, eli pääohjelma, aliohjelmia ja niiden leikkimistä. Nyt vaihdetaan kieltä hyvin vähän, C++, C, ne on hyvin samanlaiset kielet, mutta se tekniikka vaihtuu ihan totaalisesti. Eli nyt me ei kirjoiteta enää yhtään globaalia funktiota, vaan me kirjoitetaan luokkia, joiden sisällä on metodeja, eli jäsenfunktiot. Ohjelmoinnin historia on vanhempi kuin minä, mutta ei silti kovin vanha, eli 60-luvulta lähtien hän on kaikennäköistä koodia väännetty, spagettikoodia ja proseduraalista koodia ja modulaarista ohjelmointia. Tällä hetkellä oliohjelmointi on se juttu, jolla koodia väännetään. Onko se sitä silloin, kun te valmistutte työelämään, kuka tietää. Ehkä funktionaalinen ohjelmointi on enemmän pop 10 vuoden päästä. Ehkä ei. Nämä kaikki termit, oliohjelmoinnit, funktionaaliset ohjelmoinnit, mitä näitä nyt löytyykään, ne on kaikki kuitenkin keksitty jo 60-luvulla, ettei ne ole mitään uusia konsepteja. Itse tykkään oliohjelmoinnista suuresti, mun mielestä se on todella hyvä tapa. Se ei ole kuitenkaan mikään silver bulletti, eli sellainen sekoitus voi olla ihan hyvä. Me käytetään funktionaalista ohjelmointia, oliohjelmointia, mikä jottei. Voi olla ihan toimiva juttu. Mutta tämä kurssi on kuitenkin oliohjelmointia, eli tällä kurssilla ei hyväksytä mitään proseduraalista ratkaisua. C++ on kielenä, sillä taitaa olla kohta 30-vuotispäivät edessä, jos ei nyt jo ollut, ei vissiin vielä ollut. No kuitenkin ehkä 25 vuotta vanha kieli, joka yleistyi tuossa 90-luvun puolessa välissä. Sitä ennen C-kieli ja Pascal oli aika dominantteja, sitten C++ ja Java. C++ on jatkettu C-kielestä, eli se sisältää periaatteessa kaiken sen, minkä C-kielikin. Sitten siihen on vaan lisätty tää oliomaisuus päälle. Eli C++ pystyy kyllä ohjelmoimaan ihan täysin proseduraalisesti, mikä on tietysti sitten kiellettyä tällä kurssilla. Se ei ole sitä, mitä tässä halutaan. Meillä on oliohjelmoinnin kannalta parempiakin kieliä. Java, se on lähes täysin oliomainen. Ja täältä talosta löytyy esimerkiksi Object Oriented Programming Techniques-kurssi, jossa Javaa koodataan. Tämäkin kurssi siis mahdollisesti jatkossa on sitten Javalla, että sitä nyt pitää katsoa, päätös ei ole mun. Python, joka on nykypäivänä erittäin nousujohteisessa uraputkessa oleva kieli, niin se on myöskin oliohjelmointi ihan ok kieli. Pythonin tapa tehdä asiat on kuitenkin hyvin erilainen. Eli jos tällä kurssilla jotain oliomaisuutta opitaan, niin Pythonissa ne asiat tehdään osin valitettavasti, osin ihan muuten vaan eri tavalla. Et sitten kun siellä ehkä jotain oliokoodia kirjoitatte, niin kannattaa lukea viisaampien sanoja, että miten Pythonilla asiat handlataan. PHP, JavaScript on tietysti myös erittäin käytettyjä kieliä, jotka molemmat sisältää, no JavaScript ei teknillisesti ole oliokieli, vaan prototyyppikieli, mutta ero on niin minimaalinen, eli sitäkin voidaan käyttää ihan samalla tavalla kuin tälläkin kurssilla C++. PHPn syntaksi on hyvin samanlainen
C++ on nähdään silloin, kun me puhutaan Olli-ohjelmoinnista. Java, C++, C Sharp, kolmikko on myös ihan suht samanlaisia. Ohjelmoimaanhan ei opi hetkessä. Eli tältä ensimmäiseltä luennolta nyt ei varmaan kukaan lähde ulos olioguruna. Se ohjelmoimaan oppiminen vaatii sitä, että ohjelmoi. Sen takia kannattaa tulla harkkoihin. Jos ei jaksa sinne tulla, niin koodailee sitten omalla vapaa-ajallaan säännöllisesti, oppia sisäistää niitä asioita. Itse istuin tällä kurssilla ensimmäisen kerran keväällä 2006 ja seuraavan kerran keväällä 2007. Muistaakseni ei oikein ensimmäisellä kerralla motivaatio riittänyt harjoitustyön tekemiseen, mutta seuraavana vuonna se sitten riitti. Hirveästi ei tästä kurssista jäänyt päähän, eli mä esitän tässä hyvin paljon kaikennäköisiä asioita. Kun te olette tämän kurssin suorittanut, niin te ehkä osaatte jonkun 20% siitä. 80% menee ohi. Ei sillä maahan minkään, ei se ihmisluonne on vaan sellainen, että kaikki ei jää päähän. Mitä enemmän sinne jää, niin sen parempi. Ja mitä enemmän tämän asian kanssa tekee niin kuin töitä, niin sitä enemmän sinne päähän sitä asiaa jää. No ajatellaan nyt sitten tätä Oli-ohjelmointia versus tuohon perinteiseen C-ohjelmaan, eli verrataan C ja C++ ratkaisua tässä näin. Eli meillä olisi tällainen mystinen käsite kuin kasvihuone. Pitäisi koodata jonkinlainen järjestelmä, joka hoitaa sitä kasvihuonetta. Eli kasvihuoneessahan täytyisi jotenkin säätää lämmitystä. Siellä on varmaan jonkinnäköinen ilmastointi. Kosteusprosentti pitää pitää kunnossa. Ehkä joskus avata jotain ikkunoita, kaiken näköistä. Ja jotta Suomessa kasvihuone pysyy talvella sopivan lämpöisenä, niin jonkinnäköistä öljyä varmaan poltellaan ekologisesti pannuhuoneen kattilassa. Ja sitten jos sitä halutaan viilentää, niin pistetään polttimot kiinni ja mahdollisesti avataan ihan kattoluukkuja tätä ehkä kesällä ja joulukuussa. Eli sitten jos ajattelee C-kielistä ratkaisua, niin meillä voisi olla jonkunnäköinen ohjelma, jossa meillä on erilaisia funktioita. Me voidaan laittaa vähentää lämpöä, lisätä lämpöä. Eli jos me kutsutaan lisää lämpöä funktiota, niin sehän pistää sitten ton kattilan tulille ja lämpöä rupeaa tulemaan. Eli pääohjelmassa me voidaan ensin alustaa, että lämmitys ei ole päällä. Sitten jos me tarvitaan lämpöä, niin me kutsutaan lisää lämpöä funktiota ja asennetaan toi muuttuja asentoon 1, eli lämmitys on päällä. Jotakuinkin tällainen voisi olla tällainen simppeli C-pohjainen koodi. Tähän väliin mainitsin, että kaikki luentokalvoilla olevat koodit on vähän pseudokoodia, että ne ei varmaan käänny yhtään missään. Sitten luentoesimerkit, mitkä koodaa, niin ne tietysti kääntyy. Näitä kalvokoodeja ei kannata ottaa ihan täytenä totuutena. No, tämähän niinku siis ihan äkkiseltä ajateltuna on toimiva ratkaisu, mutta olisiko tässä jotain ongelmakohtia? Eli me voidaan täältä pääohjelmasta nyt kutsua ihan mitä tahansa näistä funktioista. Me voidaan laittaa se kattila päälle, mutta jättää merkkaamatta toi muuttuja, että lämpö on päällä. Eli jos lämpö ei ole merkitty, että se on päällä, mutta kattila huutaa kuitenkin punaisena, niin se meidän ihana kasvihuoneen ohjausjärjestelmä kertoo, että ei ole lämpö päällä, mutta silti ne kurkut kuolee siellä kasvihuoneessa ja vihannesfirmamme ajautuu konkurssiin. Tämähän on tietysti ikävä juttu. No voisiko tätä nyt sitten ratkoa sen tarjoamilla tavoilla? No totta kai sen koodin voisi kirjoittaa paljon paremmin eikä kirjoittaa tällaista hirveätä tuubaa. Ja tietysti tarkistaa ja testata sen koodin ja sen järjestelmän, että se toimii niin kuin pitää. Mutta me voitaisiin myös ottaa käyttöön
oliopohjainen ajattelu ja kätkettäisiin se koko kattila tänne kasvihuoneen sisään sillä, että sitä kattilaa ei pystytä suoraan käyttämään. Eli poistetaan se kokonaan se virheen mahdollisuus. Eli luodaan luokkakattila ja sitten luodaan luokka kasvihuone. Kasvihuone sisältää kattilaolion ja täällä pääohjelmassa meillä ei ole mitään muuta käytössä kuin kasvihuoneolio. Ja jos me tarvitaan lämpöä, niin me käsketään sen kasvihuoneolion lisäämään sitä lämpöä, jolloin se käyttää sitä kattilaa, eikä siellä pääohjelmasta voida suoraan sitä kattilaa käyttää. Tämäkin on vähän tällainen pseudo-ajatusmalli, mutta tämä on se pointti, miten olio-ohjelmointia käytetään hyväksi. Luonnollisesti ihmiset, jotka ei koskaan mitään olio-ohjelmointia harrastanut, niin tämä ehkä menee vähän yli hilseen, mutta ei hätää. Ensi viikolla koodataan sitten jo ihan oikeata oliokoodia. Eli nyt mä mainitsin äsken käsitteet olio ja luokka. Eli oliopohjainen tietokoneohjelma rakentuu vuorovaikutteisten olioiden varaan. Eli me luodaan kasvihuoneolio, joka käyttää pannuhuoneoliota. Ne juttelee keskenään. Eli siis kasvihuone tietää sen pannuhuoneen, miten pannuhuoneen ei suoranaisesti tarvitse tietää sitä kasvihuoneesta yhtään mitään. Jokainen olio hoitaa oma hommansa just niin kuin pitää, eikä mitään ylimääräistä. Ne ei suorita itse mitään, joku pyytää aina jonkunnäköisen pyynnön, eli kasvihuone pyytää sitä polttimoa lämmittämään kasvihuonetta, tai joku selainolio pyytää uuden välilehden itseensä, jotta voi avata käyttäjälle uuden web-sivun. Jokaisella oliolla on oma rooli, se tarjoaa omat palvelut ja suorittaa tehtäviä, mitä sillä on määritetty. Eli siis olio pitää sisällään tilatietoja ja toiminnallisuutta. Eli tilatiedot on ihan perusmuuttujia, onko meillä lämpö päällä vai ei, minkä värinen tämä kasvihuone on, paljon lämpötilaa on, ihan muuttujia. Sitten se sisältää toiminnallisuutta eli jäsenfunktioita, metodeja, eli se tekee jotain. Eli siis kasvihuone kytkee polttimon päälle, se voi avata ikkunan tai jotain tällaista vastaavaa. Ne on siis funktioita. Eli meillä on muuttujia ja funktioita, mutta ne on olion sisällä, luokan sisällä. Eli siis olio-ohjelmoinnissa me ajatellaan, että me mallinnetaan reaalimaailman toiminnallisuutta. Jos me kirjoitetaan C-koodia, niin me kirjoitetaan, että mikähän on sellainen todella huono esimerkki funktiosta. No, vaikka nyt kirjoita tiedostoon funktio. Niin se ei ole sellainen asia, mitä ihminen tekee, vaan ihminen ottaisi paperin ja laittaisi sen paperin vaikka johonkin hyllyyn. Tämä nyt menee ihan absurdiksi. Siis olio-ohjelmoinnissa me ajatellaan sitä niin kuin reaalimaailman toiminnallisuutena, eli meillä on vaikka paperiarkki, se voi repiä, niin tämäkään on hyvä esimerkki. Arvotaan nyt jotain muuta vielä. No ei arvota, mennään tähän roskakori-esimerkki, mikä tässä lukee. Eli meillä on roskakori olio, luokka. Roskakori pitää sisällään niitä roskia. Se roskakori jossain vaiheessa luodaan, rakentuu tyhjästä. Sinne voidaan lisätä roskia, eli siellä on jonkunnäköinen käsky, jolla se ottaa vastaan jonkunnäköisen roskan. Se voidaan tyhjentää, eli roskakorilla on sellainen toiminnallisuus, se tyhjenee. Voidaan tarkistaa, onko sen kansi auki vai kiinni, eli esitetään sille jonkunnäköinen kysely. Voidaan tarkistaa, että kuinka täynnä se on, onko siellä 50% roskia vai paljon.
ja lopulta se roskakori voidaan tuhota. Ne on kaikki sellaisia asioita, joilla me voidaan tehdä niin kuin ihan oikealle roskikselle. Sen takia tämä oliohjelmoinnin ajatus on mallintaa tällaista ihan reaalielämän toiminnallisuutta. Eli jos joku asia ei ole oikeassa elämässä fiksua, niin siitä ei todennäköisesti kannata myöskään niin koettaa koodata. Tietysti ohjelmat on vähän erilaisia kuin reaalielämää, eli tietokoneen sisällä hevoset saattaa osata lentää, vaikka ne ei oikeasti osaisikaan lentää. Nämä oli siis tällaista toiminnallisuutta, jota se roskakori voi sisältää. Sen lisäksi siellä on sitten niitä jäsenmuuttuja ja jonkunnäköistä tilatietoa, mitä se voi sisältää. Eli roskiksella on todennäköisesti jonkunnäköinen väri. Onko se perus musta roskis vai minkä näköinen? Sillä on jonkunnäköinen koko. Mahtuuko sinne kokonainen tehtaalta tullut iso paperirulla vai meneekö sinne vaan vessapaperirulla? Sillä kannella voi olla jonkunnäköinen tila, onko se auki vai kiinni vai jossain puolessa välissä, onko sillä kantta ollenkaan. Ja sitten kuinka täynnä se on, että onko siellä kilo roskia tai vaan 100 grammaa tai jotain 50% tai vastaavaa. No nyt se mystinen asia eli luokka versus olio. Meillä on monenlaisia roskiksia, eli voi olla olkkarin paperikori tai keittiön biojäteastia, mutta on kuitenkin kaikki roskiksia, ne toimivat yleisellä tasolla samalla tavalla. Eli me voidaan luoda roskakoriluokka, joka kuvaa näitä kaikkia erilaisia roskakoriolioita. Eli kun me luodaan siitä roskakoriluokasta jonkunnäköinen olio, niin me voidaan luoda olohuoneen roskakori tai me voidaan sitten luoda keittiön biojäteastia. Ne on molemmat roskakoriluokan ilmentymiä, hieman erilaisia sitten käytössä. Eli semmoset luokka versus oliohommat. Näitä tällä kurssilla pyöritetään vaikka kuinka paljon. Ja käytössä neihän on tosiaan NetBeans-ympäristö, jota eilen jouduin vähän aikaa rassaan, että sain toimimaan, koska joku vatipää oli tehnyt jonkun ihmeellisen Java-päivityksen, joka rikko NetBeansin toimivuuden, mutta sainpa sen pelittämään. Eli tämähän on ihan perus IDE, joka sisältää siis kaikennäköisiä kivoja työkaluja. Ja ensimmäisenä me halutaan tietysti luoda jonkunnäköinen uusi projekti. Tällä kurssilla siis käytetään C++ ja silloin me tietysti luodaan C++-applikaatio. Annetaan projektille jonkunnäköinen nimi ja muusta tästä nyt ei tarvitse välittää, mutta että luodaan sinne myös valmiiksi toi main-tiedosto, jotta se ohjelma saadaan ajettua. Eli nyt meillä on projekti, jossa meillä nyt on tiettyjä kansioita, eli meillä voisi olla header-tiedosto, jota nyt tällä hetkellä ei ole, kun tämä ohjelma on niin pieni vielä, eli meillä on ainoastaan tämä main CPP. Sen lisäksi meillä voisi olla tässä ohjelmassa vaikka kuvia tai videoita tai sitten erikseen kirjoitettuja testejä tai jotain vastaavaa lässyn systeemiä. Jeps, eli tällaisen NetBeans generoi suoraan. Tää ei nyt vastaa ihan sitä mitä me halutaan, joten pikkasen muutetaan. Unohdetaan nää, ne ei nyt tätä kurssia niin käsitä. Eli C++-ohjelma alkaa sillä, että me otetaan IOStream-kirjasto mukaan. IOStream tarjoaa välineet siihen, että me pystytään kirjoittamaan ruudulle jotain tai lukemaan näppäimistöltä jonkunnäköistä tietoa. Sitten meidän täytyy ottaa myös standard NIVI-avaruus käyttöön, jotta me saadaan ne tietyt oliot suoraan käytettäviksi. Näistä asioista tulee myöhemmillä luennoilla tarkemmin, mutta ne on kuitenkin periaatteessa jokainen koodi alkaa näillä. Jos ei me haluta lukea näppäimistöltä yhtään mitään tai kirjoittaa näytölle yhtään mitään, niin emme silloin tarvita näitäkään. Jos me halutaan vaan laskea 1+1 eikä sitä tulosteta minnekään, niin silloinhan mitään ei tarvita. Sehän on
C ja C++ vahvuus, että sitä ohjelmasta voidaan tehdä hyvin pieni, kun me voidaan itse valita, että mitä kirjastoja me otetaan kyytiin ja mitä me ei oteta. Pythonista me ei voida niin kuin suoranaisesti kovin äkkiä poistaa sitä käyttäjältä syötteen lukemismahdollisuutta. No, jotain pitäisi ruudulle tulostaa ja varmaan käyttäjältäkin pitäisi jotain kysellä. Eli cout on sellainen olio, jolla voidaan kirjoittaa ruudulle jotain. Rivinvaihto voidaan tehdä ihan tällaisella C-tyylisellä Keno-N tai sitten enemmän C++-tyylisellä endline-systeemillä. Eli tuosta nappulasta painamalla tai F6 painamalla ohjelma kääntyy ja ajaantuu. Eli nyt ohjelma tulosti Hello Worldin. Eihän sellaista ohjelmointikurssia olekaan, mikä ei alkaisi sillä, että koodataan Hello World. Sitten jos me halutaan kysyä käyttäjältä jotain, tarvitaan tietysti jonkinnäköinen muuttuja. Johon otetaan käyttäjän syöte talteen. Eli nyt tulostettiin syöteet tai tekstiä käyttäjälle, että antaa kokonaisluvun. Sen jälkeen me kysytään C-in-oliolta syöte ja ohjataan se sinne muuttujaan. Eli me ohjataan tällaista merkkionoja tuonne coutille, jolloin se tulee näytölle. Ja sitten päinvastoin C-iniltä ohjataan syöte muuttujan X. Sen jälkeen tulostetaan ruudulle tekstiä, muuttuja ja lisää tekstiä. Eli cout on hyvin monipuolinen, sinne voi antaa vakiomerkkionoja tai jotain muuttujia tai vähän mitä sun sattuu, se kyllä syö niitä sisäänsä. Toivotaan, että tämäkin ohjelma kääntyy vielä. Kääntyyhän se. Yes, toimi. Eli tällainen on perus C++-ohjelma. Tietysti meillä sitten lopussa on tuo return 0, joka sitten täytyy olla, kun meidän ohjelman paluuarvon tyyppi on int. Tämä kurssi ei sinänsä keskity C++:n kaikkiin tai sellaisia niin kuin esimerkiksi tiedostojen käsittely ei kuulu tämän kurssin asiaan. Te olette käytännön ohjelmassa oppinut lukemaan ja kirjoittamaan tiedostoja. C++ tehdään vähän eri tavalla. Ne on äkkiä googlattu ne asiat, jos haluaa esimerkiksi harjoitustyössä kirjoittaa tiedostoon jotain. Tällä kurssilla on paljon muuta kivaa asiaa. Pitäisikö tästä NetBeansista sanoa jotain muuta vielä lässyttää? Jos te nyt satutte itse tätä käyttämään, pakkohan ei ole käyttää Eclipset, sun muut kumppanit ajaa ihan samat asiat, jos haluatte. NetBeans toimii hyvin monella ohjelmointikielellä. Eli täältä voi asentaa muille ohjelmointikielillekin tukia. Löytyisiköhän näin, eli jos PHP:stä tykkää, niin tukee PHP:tä ja esimerkiksi näköjään J-frameworkia, Gen-frameworkia, Smartia, Fuel PHP:tä YMS, jos on PHP-koodari. Jos tykkää Javasta, niin sitten tietysti täältä löytyy kaikennäköiset Java-palikat, jotka saa tuosta vaan suoraan ruksittua päälle. Mulla ei ole tällä hetkellä tässä mitään muuta kuin C++, eli mä en voi tehdä mitään muuta projekteja kuin C tai C++ projekteja. Nyt en muista, että oliko Linux-luokassa siinä NetBeansissä mitä kaikkea mukana, mutta tuolta
Tools pluginista saa kaiken näköistä kivaa päälle. Mitäs muuta kivaa täältä sitten löytyisi? Eli editorithan tekee syntaksin suoraan miten nyt halutaan, eli tällä hetkellä syntaksi menee näin, eli meillä on toi alkava aalto sulla täällä rivin lopussa ja jälkimmäinen tuolla sisennettynä sisässä. Jos tää sisennystyyli ei niinku, miellytä, niin näitähän voi sitten käydä muuttelemassa omaan makuunsa. YMS. Semmonen. No, harjoituksessa NetBeans tulee kuitenkin tutuksi. Sitten ehkä vois jotain mainita tästä noppasivustakin, kun täällä nyt pyöritään. Eli mä vasta nyt eilen palasin töihin, niin kerkesin tänne jotain lässytellä. Eli tää nyt on periaatteessa ne samat tiedot kuin mitä oli tuolla luentokalvoillakin näistä pisteytyksistä. Tuosta pääsette Viopeen tonne kurssille ilmoittautumaan. Viope-tehtävän deadlineiksi laitoin 20. päivän joulukuuta, eli se on perjantai-päivä. Kuvittelisin, että jään joululomalle tossa varmaankin 20. päivä, eli sen takia deadline on 20. päivä kello 6 reikä. Viopesta löytyi, oliko siellä 10 lukua. Mä avaan niitä kertaviikkoa. Se rytmi ei ole ihan sama kuin mikä menee luentokalvoilla, mutta suurin piirtein. Eli kertaviikkoon tulee yksi luku auki ja niitä saa sitten tehdä. Ne ei kuitenkaan koskaan sulkeudu ennen kuin sitten, tai ne ei oikeastaan siis koskaan sulkeudu. Eli saatte tehdä ihan kuinka pitkälle vaan, mutta jos täältä halutaan pisteitä tälle kurssille, niin silloin deadline on tossa. Tossa on jotain ohjeita NetBeansin käyttöön. Eli mulla oli käytössä 731. Testasin eilen 7.2 ja 7.4 betaakin, ihan hyvin nekin toimii. Ihan sama mikä versio on käytössä, 6.9 on varmaan ihan ok, ei se, sillä ei ole niin väliä tällä kurssilla. Jos haluatte käyttää jotain muuta kuin NetBeansia, niin sitten käytätte. Mikroluokastahan löytyy kyllä sitten Eclipset ja on siellä jotain muitakin. Joo, siellä nyt on sitten harjoitukset, joista torstaina enemmän. Harjoitustyö tulee, kun sen keksin. En vielä osaa yhtään sanoa, kun en ole keksinyt, että mitä tämän vuoden harjoitustyössä on. Luentokalvot piti laittamani ennen luentoa jo tarjolle. En muistanut. Laitan kohta, kun pääsen tästä takaisin toimistolle. Eli luentokalvot tulee kyllä ennen luentoa, jos jollakin on niille käyttöä. Ja tohon lisään sitten linkin noihin luentovideoihin, kun ne toivon mukaan onnistuu ja saan ne jonnekin linjoille. Myöskin kaikki luennoilla koodatut esimerkkikoodit, niin kuin tämä tästä, niin tulee tuonne noppaan tarjolle. Joo. Olikohan mulla mitään muuta tälle päivälle? Eli me ollaan nyt opittu, että Olio-ajattelussa on keskeistä sellainen tiedon ja toimintojen yhdistäminen tietyn luokan sisään. Olio tarjoaa palveluja, se reagoi jonkinnäköisiin viesteihin. Nämä on nyt hyvin teoreettisella tasolla, mutta ensi viikolla sitten tehdään ihan käytännössä näitä juttuja. Eli myöskin tiedon piilottaminen, eli Olio tietää omat asiansa, se ei kerro ulospäin, eikä sen tarvitse tietää muista olioista niin paljon välttämättä. On tämän kurssin ja tämän ohjelmointiparadigman kannalta oleellista. Olio päättää myös itse tavan reagoida viestiin, eli jos meillä on joku selaimen välilehti
olio ja sinne annetaan HTTP-urli tai HTTPS-urli, niin se reagoi niihin eri tavalla, mutta se on sen välilehtiolion vastuulla päättää se. Olio-ohjelmointiin liittyy myös hyvin läheisesti periytyminen, johonka palataan tuossa joskus 3-4 viikon päästä. Eipä kai tässä muuta. Torstaina harkat ja ensi viikolla oikeata koodailua. Lähtekää syömään.